No niin, mikä mies? Harri Markus Souru. Asun Espoossa nykyään ja pankkirihommia teen ja lavessa pelasin aikanaan useamman vuoden, valitettavasti. Itellä ainoa kerta, kun oli oikeasti kylmät väreet niskassa, niin oli se, että kun oli tämän Turvan kentän vihkiäiset Sesu-parkiksi ja silloin ymmärsin sen, että lammilainen futisperhe oli ymmärtänyt, että mitä kaikkea Sesu on tehnyt tämän perheen eteen. Ja tonne seinään kun naulattiin Sesu-parkki-logo, niin silloin oli kylmät väreet ja se on jäänyt mieleen. Koska viimeksi pelannut, täytyy kyllä ihan rehellisesti myöntää, että sen verran on jo papalla ikää, että en muista. Huonoa muista peliuralta, niin tulee kyllä mieleen yhden kotipelin jälkeen oli vielä sateinen keli ja pelin jälkeen se meni muutenkin vähän vihkoon ja kahviosta oli kahviloppu ja silloin mä sanoin Sesulle, että mun ura oli kyllä siinä. Kerran oli jo tippumassa sitten avauksesta ja se sulle oli kova paikka kyllä, mutta me onneksi saatiin se paikattua tuosta paikallisesta K-Marketista, haettiin paketti HK sinistä ja pääsin kärkeen. No joo, Sesusta se on melkoinen äijä, ei voi muuta sanoa, on kyllä ollut itselle isähahmo niin kuin aina tai siitä lähtee kun alettiin yhdessä tekee hommia ja on huikea tyyppi ja oikeastaan itsellä ei paljon sanoja siihen riitä kuvailemaan kaveria ja se, että tiedän, että se arvostus mikä on niin kuin muultakin joukkueelta ja Sesu oli kuitenkin opettajana semmoinen tietyllä tapaa myöskin kasvattaja tälle perheelle ja sitä kautta niin kuin viime viikonloppuna esimerkiksi Juho Järkky Järvinen sanoi, kun näin sitä, niin sanoi, että esimerkiksi hänen peliuraansa ja hänen urheilijaelämäänsä, niin Sesulla on ollut iso vaikutus ja se hyvin kuvaa sitä, yhdyn kyllä siihen, että huikea äijä. Kioskilla kuultua tuossa viime kesältä, että nykylave on parempi kuin meidän aikainen lave, niin siihen oikeastaan vastauksena, että tulkaa katsoa matsia Pellava Markkina perjantaina, niin näette, että kun tässä alkaa olla jo osalla niin kuin Salmiolla melkein 50 ikää, niin kyllä ne aika lailla jyrätään kyllä nuoret pojat. Kenet haluaisin katsomaan? No ehdottomasti haluaisin tonne autoparkkipaikan, eli sinne Turvakentän päätyyn, niin Mynttiset ja Lehtosen veljekset ja se legendaarinen osasto, joka otti aurinkoa ja joskus myöskin vähän muita virvokkeita siellä ja oli katsomassa pelejä ehdottomasti se ja kyllä sateenvarjomies olisi ihan bonusta. Hienoin maali. Tuo on erittäin paha kysymys. Sitä yrittänyt miettiä. Tuli tehtyä itse oikeastaan ainoastaan hienoja maaleja ura-aikana. Otetaan vaan uudestaan. Elä on ottanut uudestaan, tuolla järvetin hyvä. Ottanut jatkoa. Joo, leikki sikseen, niin kyllä on jäänyt yksi maali mieleen, voitettiin toi Pirkkala PJK täällä kotona 3-2 aikana ja siinä tuli tehtyä hatullinen maaleja ja yksi 16 rajalta vapari aivan yläpesään ja sen jälkeen sainkin sitten aina ampua vapareita, mutta seuraavaa onnistumista ei tullut ikinä.